No niin, äänimalja numero 802. Tämä on 793 grammaa ja 80 euroa. Ja tässä on toi halkaisija on sitten jo noin 17 senttiä ja korkeus on noin 8,5 senttiä. Kokeillaan ensin tällä pehmeäpäisellä malletilla A:ssa. Tän pitäisi soida. Se on syvä. Ja tämän kokoinen malja soi jo vähän kauemmin. Se on erittäin kuuluva ja erittäin vahva. Ja lähtee ihan hipasusta soimaan tästä pyörittämään. Tässä tämän tuntee niin kuin tosi hyvin nämä ääniaallot tässä rintakehässä.